hahmolle, että miksi laji on kirosana. Millä kielellä se on kirosana? Ei se oo. Riippuu keneltä kyssyy. Kato! Sinne putos! Hienoo. Sinne puskettaan päät. Nyt se auto kiertää takaa. Mihin sä oot menossa? Puskin päälle se. Se on menossa nostaa sitä. Missä? Ja tavara tuolla nortissa voi olla se yksi tyyppi kanssa. Mä lähden puskemaan päälle suojaa. Missä on? Knokkasi. Auto tyyppi. Kivellä, kivellä. Joo, mä oon. Ampukka sinne. Hyvä. Kuoliko se? Kuoli. Rauta tähtäimellä tuolta matkoa 3 headshottia. Onneksi kaikki meni striikin. En haalikalla osunut sen. Hyvä. Ensiapua tarvisi. Tiedän varmaan on jotain. Ei mennyt edes hiilikulle.